Mika Lintilä, teidät valittiin uudeksi elinkeinoministeriksi varsin tiukan äänestyksen jälkeen 37-33. Mitä merkitystä sillä on, että valinta tapahtui äänestyksen kautta? No meillä keskustassa se ei ole ollenkaan tavatonta. Voi melkein sanoa, että enemmän se on sääntö, että tällaisissa henkilövalinnoissa tullaan äänestämään. Ja meillä on toisaalta se hyvä puoli, että meillä se demokratia toimii oikealla tavalla. Eli siis äänestetään ja sitten tämä klassinen pulina pois. Ja kyllä tuon äänestyksen jälkeen, kun oli puheenvuoroja, niin niissä oli täysin poikkeuksetta, että uudelle ministerille tulee täysin 100% tuki. Mitä merkitystä teidän mielestänne oli sillä, että olitte puheenjohtaja Sipilän ehdokas tehtävään? No, totta kai sillä oli merkitystä. Ja se, että enhän olisi ollut kisassa, jos ei olisi ollut Sipilän ehdokas. Ja totta kai olin kiitollinen ja otettu siitä, että Sipilä osoitti luottamustaan asettamalla minut omaksi ehdokkaakseen. Ja hyvin nöyrällä, mutta kovinkin määrätietoisella ja motivoituneella tavalla otan kyllä tämän tehtävän vastaan. Mitkä ovat loppuhallituskaudella keskeisiä kysymyksiä, joihin tartutte elinkeinoministerinä? Kyllä meillä keskeisin haaste on investointien liikkeelle saaminen. Eli meidän pitää pystyä luomaan sellainen ilmapiiri, että koetaan, että kannattaa investoida, koetaan, että investoinnit tulevat taloudellisesti kannattaviksi. Ja tämä kokonaisuus, jossa on siis kilpailutilanne, me pystytään luomaan kilpailukykyisempää ympäristöä ja sitä kautta saada sitten investointeja liikkeelle, koska sitä kautta tehdään uusia työpaikkoja. Me ollaan tällä hetkellä sen 70% alle jonkun verran, ja kun tavoite on se 72%, niin siihen on vielä matka. Eli kyllä ne kohdistuu tuonne, ja varmaan tuo puolivälin tarkastelu on niitä aikoja, jolloin näitä tullaan tarkemmin käymään läpi. Puolivälitarkastelussa tulee varmasti puheeksi myöskin uudet leikkaukset sieltä komissiolta. Jo eilen näytti tulevan painetta siihen suuntaan. Minkälaiset leikkaukset teidän nähdäksenne tulevat kyseeseen puoliväliriihitarkastelussa? Ei ole täysin mahdoton arvioida ja yleensä, että tuleeko. Tämä on komission kysely, niin se on oikeastaan aika rutiinimenettelytapa komissiolta. Totta kai se täytyy vakavuudella käydä läpi, mutta se, että mitä tulee tapahtumaan puolivälin tarkastelussa, niin kyllä silloin katsotaan koko kokonaisuutta ja ihan turha tässä vaiheessa vielä ruveta sitä arvioimaan. Viime viikolla oli EU-huippukokous, jossa puhuttiin mahdollisista Syyriaan liittyvistä lisäpakotteista Venäjälle. Kuinka suurena riskinä näette, että jossain vaiheessa vielä tulisi energiaan liittyviä pakotteita ja kuinka suuri riski se on Suomelle? Totta kai se on riski Suomelle, mutta olen täysin niiden tietojen varassa, mitä julkisuudessa on ollut, ja käsittääkseni kuitenkaan nämä Venäjän pakotteet eivät nousu oikein sinne kärkeen. Oli joitakin heittoja, että tästä tulisi, mutta käsittääkseni vakavaa keskustelua niistä ei käyty. Ja lopuksi kysyisin vielä, minkälaisena näette Talvivaaran tulevaisuuden? Ehkä hiukan valoisempana, koska vaikuttaa sillä, että nämä ympäristöongelmat on siellä saatu nyt ratkottua. Raaka-aine hinta on lievässä nousussa, eli siellä on olemassa myönteisiä. Rahoitus on iso haaste, ja mikäli tämä rahoituskuvio selkenee, ja jos tämä ympäristöongelma saadaan ratkaistua kestävällä tavalla, niin en näe mitään syytä, etteikö sillä jatkoa ja tulevaisuutta olisi. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Mika Lintilä. Kiitoksia. Thank you.